No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan Fortnitein uutta seasonia. Ja tietysti Zeropolis. Juppika jei. Tää kattoo nyt näitä västelisopita samalla. Mä haluan tulla kurku. No niin, kaikki heti matsiin. Aika hyvä. Pum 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 pum. Tum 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 tum. No joo, ei jaksa pelleillä. From the screen to the ring to the pen to the king. Makes my crown test my bling. When I see because it can reach for the stars. Is this how it... No. Keisain museon biisi ei oo siis mun lemppari. On se. Mutta jokohan me päästään matsiin. Hop hop täpä täpä hop hop hui. Hop hop täpä täpä hop hop hui. Hop hop täpä täpä hop hop hui. Hop hop hui. Kyllä me ihan just päästä. Sinsango. Tää jo vois mennä vaikka. Mä otan tässä aivan pitkä. From the screen to the ring. Mitä? En restartaa Fortia. Anteeksi mitä? Yli 500 miljoonaa ihmistä pelaa tota. Mä oon katsoa vaan täältä sitten se mapi. Täältä. Shiny Shafts. Kai tää on pysynyt. Jes, tää salapaikka on pysynyt. No, en mä tiedä onko se enää salainen. Oota hetki, joku tuli ovelle. No niin. Lähdetään matsi. No, mennään vaan Zeroon. Mennään vaan Zeroon. Sittenkin. Onko tässä passi? Old Love Midas. Hää? No, mä en tuu haluamaan tota. Mitä? Nää menee vihdoin matsi. Tää kesti 4 minuuttia, tässä ei oo tapahtunut mitään hyvää. Eikä hassun hauskaa. Sais kyllä tapahtuukin. Hassun hauskaa.
Ujuma, me päästiin. Ihan oikeestikin. Mitä? Päästiin ilman, että me lennettäis ulos. Ja täällä alkaa ihan pirkuleesti. Tonne. Crime Cityllä on. No ehkä mä menen. No en mene uuteen paikkaan. No, täällä olisi kyllä tollaset valuutit kaikissa näissä. Paitsi täällä kahdessa. No Magic Mossa siihen on tullut joku kauppa. Seaport City. Mä oon hypätä nyt. Mennään nopsaan. Sori, mä oon unohtanut, mulla on ihan koko ajan hiljaa. Niin, vaan shotgun panoksia. No. Okei, nyt tää jääty. Mun pingi käy varmaan miljoonassa. Falcon Eye Sniperi. Ok. Tää jääty. Tätä voi zoomata. Okei. Tällä ei voi tehdä mitään siistiä. Sain aika hyvät lootit nyt niinku. Gold Splash. Okei. Siitä. Jos tulisi niitä pakomenovälineitä, niin. Midmist Smoke. Uusi juttu sekin. Kuta saada. Jäi. Ei. Se imuttas sille siinä. Näittekö? Boom boom. Onko nyt mulle boom boom? Mulla jääty peli. Tässä jäätyy peli ihan sika monesti nyt kun on uusi season. Tuolla on raretesti. Mä tiesin, että täällä on jollaisen. Sitten mä kuulin sen. Koltammupuuni. Aha. Plus. Mä otan tonkin, mutta saa kyllä medalit jäädä. Sen takia sitten. Onko se salapaikka vielä? Se on. Mitä se on täällä. Sinne pääsee. Sad. Ja tänne on tullut vaan normitsestit. Itsi. Mä myös jaksa ottaa noita. Noniin. Mitä siinä kävi ees?
Mä oon taas unohtanut olla hiljaa. Lol. Au. Okei, ihan kiva. Winfire. Joo, vielä. 84. No en mä siäksi, mä tapaan sen. Tolla. Tässä tuli yksi mun uusi lemppari just. Mikä sillä oli? Striker Burst Rifle tähtäin. Joo, eikö jatketa matkaa? No. Miten toi on puhunut vielä? Tää on SMG. Tää on SMG. Emminkin. Toi ei kuulosta yhtään haululta. Mä tuun ekaan rikospaikkaa. Mikä? Joku auto. Jonka voi ryöstää. No mä oon kyttää mieluummin. Ai saa. No joo. Tässä oli vähän tätä seasonia, joten en muuta kuin pelaamaan ja se olisi